Juman kautta no, nyt rupee hirittämään käämi kiinni, nimittäin mä justiin varttisten sain tuossa kaupungin arpajaisten oman pikavoiton, elikkä parkkisakon. 170 markkaa, mistä mä tämänkin nyt pierän? Kui perkuule! No ei Mari, mä kerron miten tää homma meni. Mulla oli vähän niinku pakko lähteä kaupunkiin katon pelipuolelle ottamaan uusia kalsareita, kun ne varmat seisoo itsestään siinä sänkön vieressä. No, enää mitään, mä kurvaan tohon parkkipaikalle näin, niin eihän mulla mitään kolikoita. Pelkkä pankkikortti. Mä lähden kato, kun rykkare painaa tuossa pankkiautomaatille, joka sattuu olen 300 metrin päässä. Siellä on joku nysveri, maksaa koko vuoden laskut, mulla menee varttisia. Eikä muuta kuin takaisin kioskilta kolikota vaihtaa. Täällä on viininpunainen paholainen, eli Lappuliisa jo valmiina kirjoittamassa lappu. Me vartin selitän siinä, niin no sitten myönnetään, että no hyvä on rahaa vaihtamassa. No, sitten mä lähden hakemaan lippuautomaattia, joka sekin sattuu olen 300 metrin päässä. Mä menen tänne, niin täällä on joku juoppo tunkee pullon korkealle. Mulla menee siinä 5 minuuttia ja ei muuta kuin takaisin. Siellä on uusi Lappuliisa tuolla mun auton kimpussa. Voi perkele, kai se on kiikareella vaakannut tuolta jostain perkele puskasta. 170 markkaa, mahtaja auto jää tähän vaikka viikon. Se mun auto on sen kalliimpi kuin tää helvetin lippu. Mua huvita yhtään mikään, vieläkö jollain nosturilla helvettiin koko